Mä luulen, että se on tärkeää, että on just eduskuntatalo sen takia, että eduskuntatalo on käytännössä Suomen koko poliittisen päätöksenteon vaikutusvaltaisin rakennus. Eli se, että siihen tulee tämmöinen taideteos hetkellisesti, tuo esiin tosi visuaalisesti. Erilaisia näkökulmia. Tämä ei ole oikein. Susta tuntuu, että tämmöinen kestävä maalaus on pahempi asia kuin se, että Suomen hallitus tekee aktiivisesti kestämättömästä kulutuksesta halpaa ja kannattavaa. Siis kiihdyttää sitä kriisiä, joka tulee meidän molempien elinaikana tapahtumaan. Erilaisista vaikuttajatahoista, jotka tuo todella fiksulla tavalla erilaisia näkemyksiä esille, että miten meidän yhteiskuntaa tulee kehittää, mitä poliittisessa päätöksenteossa tulee ottaa huomioon. Ja mun mielestä se on semmoista järkevää demokratiaa, että asioista keskustellaan. Mutta se, että kulttuurihistoriallisesti tärkeää ja arvokasta eduskuntarakennusta tullaan sotkemaan, niin se ei ole oikea tapa toimia. Mä luulen, että se on tärkeää, että on just eduskuntatalo sen takia, että eduskuntatalo on käytännössä Suomen koko poliittisen päätöksenteon vaikutusvaltaisin rakennus. Eli se, että siihen tulee tämmöinen taideteos hetkellisesti, tuo esiin tosi visuaalisesti näyttävällä tavalla, millä tavalla Suomen valtiolla on nyt kätensä ilmastokriisin kiihdyttämisessä.